Tuossa on mun villasukkakin. Mitä vittiin se täällä tekee? Tuossa on villas. Yhtäkkiä vaan rännymme. Tuossa on mun villas. No, sanoisin sieltä, että... No anna nyt kaivaa sitten noissa. No niin sun uudet lasit vai? Tuossa toinen villas. No, kan du kolla nu, börjareena? Edes sulla. Ota pois otta. Oho. Se, inte här lägre på näin. Jos mikä lukee sen oma. Et mene! Sä oot tossa nyt. Nyt hiljaa. Turva kiinni. Ja kukaan ei hengitä, koska se kuuluu video. Ai. No niin, turva kiinni. Se on Mäkkiorma täällä, terve tänään. Miks mä aloitan tän normaali videon? Tervetuloa joulukalenteriin lukuun jotain. Tänään meillä on VNL85A2 tää on. Meillä on aina sisällä on normaali tää teräs, ei ku... Dessa. Metalli. Teräs. Aja. Muovi. Sisällä on teräksiset Raatekin koneisto-osat. Sekä oma hieno systeemi, että toi palautuisi, koska muuten se ei palaudu toi liipasin. Joko tosiaan tää on kaasukäyttöinen, mulla on parannettu hoppikumi ja kaikkea kivaa. Tää on ihan kiva ase tälleen näin. En oo vielä itseasiassa päässyt täällä pelaamaan mihinkään, koska mä oon miettinyt, että tähän vois hankkia jonkun tarkkuuspiipuun. Mutta tällainen ase tänään. Tosiaan mulla on vielä alumiininen Ice of Pro suutin. Ja se lukitsee taakse toi. Kuampun. Wow. Mutta tällainen lukku tänään. Toivottavasti piditte. So, huomiseen. Morjesta.